Krishnalla on semmonen erikoisominaisuus, mikä pitäisi olla aika hyvä puoli pitkälle vaellukselle. Krishna nimittäin dikkaa lousmista ihan perkeleesti. Se osaa ottaa relasti erämaassa, joten ei tuu hermoiltua. Hullu kameli. Joo, sillä ei saa antaa liikaa kamaa, koska muuten se ei kuulemma tee muutamaa päivää duunia ja meditoi vaan ottaa chilliä. Ei halua luovuttaa. Ei suostu antaa mennä.